Tuomas Takalo ja tulen tuolta Rovaniemeltä, että lähtöisin vain Kittilästä. Ja muutin tänne oikeastaan reilu kuukausi sitten. PT-hommia tehnyt yli 10 vuotta ja yrittäjänä ollut melkein 9 vuotta. Halusin laajentaa tietenkin tätä omaa osaamistani, että se ei rajoitu pelkästään siihen, että mitä tehdään kuntosalilla ja mitä syyä. Että saa niin kuin asiakkaille ja omassa työssä antaa enemmän ja tietenkin itselle samalla siinä omaan elämään hallintaan ja elämäntilanteisiin avaimia. Sitten mietin kauan tätä, kun on luona vähän semmoinen tietynlainen käsitys tästä, mutta koko ajan sitten kuitenkin se syveni on käymään mielenkiintoisemmaksi, että tähän tullaan. Ja sitten oikeastaan se viimeinen niitti oli juuri semmoinen asia, että kun toi Teemu, joka on kouluttajana, niin puhuu oman mun tyttöystävän kanssa siitä, että hän ei ollut varmaan halunnut kilpailla tietillä, niin sitten kun huomasi siinä, että kuinka helposti se juttu avautui siitä muutamalla oikealla kysymyksellä, niin se niin kuin vakuutti aika paljon noin sitten tähän toimikkaan. No, mieli on kuitenkin niin vahvasti tekemisissä, joka päivässä, arjessa ja elämisessä. Ja sitten sieltähän se kaikki lähtee, että siellä on niin, niin paljon saa myös avaimia sitten tähän omaan työhön, että miten saa niin motivoitua, miten stressitilanteita saadaan niin tunnistettua ja mahdollisesti jopa ehkäistyä. Ja kyllä niin kuin, se on niin laaja ja mielenkiintoinen käsite, että sitä varmasti uskoo, että pystyy käyttämään niin kuin omassa työssä ja elämässä hyvin laajalti. Ekan viikonlopun jälkeen jäi hyvä fiilis, että oli tosi laaja paketti, mutta kuitenkin semmoinen selkeä, että tuli selväksi, että mitä siinä käydään. Ja oikeastaan siinä ei niin kuin mitään paremmin mun mielestä olisi voinut tehdä, että se jätti paljon kysymyksiä nälkäiseksi ja sen suhteen, että haluaa koko ajan oppia siitä vaan enemmän. Ja sieltä sai jo avaimia varsinkin niin kuin omaan elämään stressiin liittyen, että miten hommia kannattaisi tehdä vähän erilainen ja miettiä erilainen.